ajattelin nyt tänne YouTuben puolelle tehdään vähän videota ja heti lähdetäänkin reissaamaan. Eli nytten lähden tuonne Vantaalle käytännön viikonlopulle. Eli tosiaan opiskelee personal traineriksi intensive PT:llä. Mutta muutenhan mulla on jo valmennusta se 3 vuotta ja silleen. Mutta no kuitenkin niin, lähden sinne Vantaalle käytännön viikonlopulle ihan vaan sillä, että saa vähän erilaista perspektiiviä asioihin, että täällä Tampereellahan mä oon jo käynyt sen käytännön viikonlopun, mutta nyt on sitten eri opettajat siellä, niin lähden kahtamaan vähän, että millaista meisinkiä siellä päin on. Tuli käytyä kaupassa ja näin niinku tärkeimpänä nokko mukaan. Pystyy huomenna starttaamaan päivän kivasti ja tällä ei tarvi mennä rähmät silmissä paikalle ja silleen. Ja sitten perinteiset, eli hienot jotkut tämmöiset muumisukat ja sitten mitä tää, ei tää nyt orava kuitenkaan, mutta joku tommonen oravan näköinen panda, mutta niin, pesukaro, niin, nyt on ainakin tsemppisukat ja kaikki lähössä mukaan, että joospa noilla pärjäis tämän viikonlopun. Niin joo, ja sit tosiaan tulikin ihan hyvä käänne. Mitähän tää näkyy? Ihan. Niin, tuli tommonen pieni käänne tähän mun tilanteeseen. Alun pitäähän ei meinannut olla majapaikkaa ollenkaan. Kysyin oikeesti varmaan 40 ihmiseltä, että pääseekö ja tälleen. No eihän se tietenkään onnistu. Ja no nyt sitten sain asiat järkättyä silleen, että lähden sitten tommoseen ihan vaan perus Airbnbiin. Tommonen joku jutskani, menen sitten sinne yöpymään, että on sekin parempi kuin sitten tähti taivaan alla nukkua. Mutta joo, ei kai siinä. Mutta tästä päivästä, tänään on vielä pikkasen töitä. Pitää muutama asiakkaan ohjelmat katsoa eteenpäin. Ja mitähän vielä? No sitten ihan perus opiskelua ja mitähän vielä? No sitten varmaan pitää katsoa vielä omaakin ohjelmaa, että mitenkä sitten siinä lähdetään eteenpäin. Kai tässä sen kummempaa. Tänään sitten vielä käy just ennen kuin lähden, niin käy vielä tyttöystävän kanssa tuossa kahvilla ja silleen. Sittenpä se viikonloppu tästä starttailee. Ei kai tässä se ihmeempiä. Mä pistän kahvit porisemaan ja astiat koneeseen ja sillä pääsen myöskin tekemään ruokaa. Nyt on tiskit laitettu ja sitten se kahvia vielä jonnin aikaa ryystä ja ihan tossa ehkä noin pari tuntia, niin sitten kamppeet kasaa ja sitten kahvilan kautta juna-asemalle. Sua nähdä mitä viikonloppu tuo tullessaan. Mietin tässä sitäkin, että vois käydä käytännössä tuolla, oliko se joku Roihopellon PTV-kymi tai joku tämmönen. Niin semmosessa vielä tässä viikonloppuna varmaan huomenna, kun on ensimmäinen päivä siis siitä käytännön viikonlopusta, niin sen jälkeen vois käydä sitten siellä niin tekemässä jotain. Mutta kahtoo nyt, että miten aikaa on, että huomenna vissiin päivä kestää aamu 9 ilta 6, niin onhan tuossa ihan tekemistä. Joo, tosiaan nyt saavuttu tänne Vantaalla ja tässä Tikkurilaa. Ja toi mun Airbnbin se tyyppi, se ei vastaa mulle. Ja mulla meni sitten puhelin loppua ja sitten mulla tuli vastaan tämmönen joku vähän pienempi perhe.
Ja no eihän siinä. Nyt sitten tarjoavat mulle kahvia ja silleen, mutta tässä sitten ootellessa, että mä pääsen sitten sinne omaan NS-kämppään. No, saa nähdä vielä, että mihin mä joudun vielä tänä viikonloppuna. Hyvä, että ensimmäistä kertaa täällä Tikkurilassa ja nyt jo jouduin tämmöisen, mutta no, elämä on semmoista. Tosiaan saavuin nyt tänne Airbnbille. Tää huonetta on ihan saakelin kuuma. Ja joo, muutenhan nää tilat on sitten ihan kiva, että mä käännän tän. Ihan siisti. Joo, kohta sitten varmaan käymään kaupassa ja sitten vielä teen tässä illasta ruokaa. No niin. Nyt sitten vielä kaupassa käymään ja sitten vielä viikonlopun ruokien tekoon. No niin, nyt on kaupassa käyty. No siis niin, ihan perusvermeet. Maitoa, kananmunia, maitorahkaa ja banaania ja proteiinijuomia ja vähän kaikenlaista. Kaikkea mitä ihminen tarvitsee. Sitten varmaan väsäämään jotain iltapalaa ja oota, mistäs mä tulin? Varmaan täältä. Joo, niin väsäämään iltapalaa ja sitten pyritään oikeastaan jotakin nukkumaan, että huomenna tarkoitus herätä joskus siinä 6, ehkä 6:30 aikaa joskus silloin. Näin sitä, että jos kerkeis vaikka aamusta käydä aamupalan jälkeen vaikka jossain käppäilemässä, ehkä jotain pientä purrutavaa vielä huomiselle. Huomenna kuitenkin pitäisi olla sille niinku, mitä se oli, 9, niin aamu 9 tonne 5 asti. Niin pitäisi olla tuolla noin. No niin, ja kyllä sitten täällä peilikokkeilla ai kampaa ylävatsu. Joo, on se ihan ok. Okei, nyt mennään nukkumaan. Joo. Ei kyllä nyt ihan uni meinaa tulla. Ei kyllä yleensä tämmöstä oo. Ei se auta kun yrittää. Mut joo, huomiseen. Noniin. Uusi päivä, uudet kuteet. Vai mitenkä se meni? Mut joo, tosiaan yö tuli nukuttua tosi katkonaisesti. Ei niinku... Mä olisin herännyt tossa yöaikaa. Varmaan 5 kertaa. Ei nyt mitkään parhaimmat unet, mutta... Kai näillä pärjää. Ei niinku, no... Pari yötä sinne tänne. Jos nyt nukkuu vähän huonommin, mutta... Kunhan vaan ei jatkossa ainakaan tuu tämmösiä öitä. Aamuhommia. No niin, nyt on tännekin saavuttu. Uusi paita taas tilalle. Joo, tosiaan nyt ei ole kerännyt hirveästi kuvailemaan tässä. Pyörittiin kahvakuulien kanssa vähän etuheilautusta ja yhden käden etuheilautusta ja silleen niin. Joo, mutta pientä opettelua ja sitten ohjausta ja kaikin puolin kai tuo on ihan hyvin. Mut joo, nyt sitten kahville. No niin joo, tosiaan nyt on safkat syöty. Ihan perus
kanantekosalaatti, sinne tonnikalat ja banaania. Sitten se yksi energiajuoma siihen kylkeen. Ja sitten aloittelee Tenho kohta esittelemään nämä perusliikkeet. Kyykkypenkki maastavetoa ja kaikki muut tämmöiset työntävät ja vetävät liikkeet. Ja itse asiassa nyt tehdään tää tästä alusta. Huhhuh. Helevataanmoinen päivä. Ei ehkä sittenkään tarvitse käydä salilla. Huomenna on vielä reeni. Tuolla noin toinen opiskelutoveri suunnittelee semmosen ja mennään sitten huominen sen mukaan. Ja silleen tosiaan ootahan paljonko toi kello on. Oota mä katon. Jes. Elikkäs kello on 7:20. Ja no niin. Tänään syönyt vaan sen pari kertaa, ei oo oikeastaan aikaa ollut se enempää. Ja no, joskus on ok. Grillisafka, se on ihan ok. Ei vaikka itekin valmennan ja tälleen, niin silti käytännössä se, että ei se oo aina vaan se, että syö jotenkin 2-4-7 viikosta, kuukaudesta, vuodesta toiseen aina just eikä melkein. Että kuitenkin sekin, että se on tärkeää. Oho, täällä vähän kaikuu muuten. Niin, se on tärkeää, että kaikista tommosista syömisistä ja tämmöisistä, että ei kiellä ihan aina iteltään sitä kaikkea. Toki siis voihan sitä tehdä syömisten kanssa silleen, että syön just tiettyjä juttuja tietyn verran ja ihan päivästä toiseen, vuodesta toiseen ihan aina. Mutta no, mulla on nyt tässä ollut syömiset tosi tiukilla. Muutama päivä syöty, tai viikko syöty tosi vähän verrattuna siihen, kuinka paljon mä kulutan. Mutta no, ei kai siinä. Nyt veetään tommosta ja kunhan sitten täältä kotiutuu, niin sitten toki muuttuu syömiset ihan erilaiseksi. Mutta ihan näinkin, että ei se meillä coacheillakaan ole ikinä semmoista, että tai siis voi olla, mutta ei ainakaan mulla. Niin toi justi, kyllähän siitä syömisestä ja tämmöisestä pitää nauttia. Tällä, että kyllähän mäkin päällispuolin syö aina justiin terveellistä ruokaa. Välillä teen ihan peruskotiruokia. Välillä on jauhelihaa, kannaa tälleen. Välillä vaikka kasvisruokia. Mutta niin. Se, että jos nyt kerran jotain tämmöstä, niin ei mitään haittaa. Kokonaisuus ratkaisee. Nyt mä käyn vessassa ja sitten ruvetaan safkaamaan. Ai niin joo. Ja sitten täällä on ylläri. Nimittäin. Ai saakeli. Siis mä tuun niin saunaan. Siis tänään jos joskus. Niin tulee se tunnin sauna. Ei mä en edes muista milloin viimeksi mä olisin tehnyt noita tunnin saunoja. Et niin, en mä tiedä. Eli tänään Tiiossa vähän grillisafkaa. Plus me saatiin tuolta tehtävä. Meidän pitää suunnitella se ohjelma. Tai siis treeni. Sen perusteella mitä meille on annettu. Meille annettiin ohjeet siihen ja silleen. Eli tänään on Tiiossa siis grillisafkaa. Sitten ohjelmasuunnittelua ja mitähän vielä. Niin, no varmaan jotain elokuvaa saata vielä katsoa. Ehkä käyn lenkillä. Ei, en juokse.
älä pelkää. Mut siis kävelylenkki, pikkasen ehkä kaupasta jotain pientä snäkkiä. No en mä tiedä, tarviiko olisi mitään semmoista, mutta jotain vähän kevyempää. Juu, tosiaan, että näkee vähän millaista safkaa, niin ihan perus kebabit ja ranut ja silleen. Ja tällä kertaa joku tommonen elokuva. Ikinä kahtonut, mutta on tää ihan jeppis. Kohta sitten varmaan sinne saunomaan ja suihkumaan ja sitten sitä oikeastaan joutaa nukkumaan ja kohti huomista päivää. Joo, tässä selvittelin tätä saunaa, niin tässä on semmonen pienimuotoinen ongelma. Nimittäin täällä ei ole mitään kiulua. Täällä ei ole ylipäätään mitään semmoista astiaa, mihinkä vois laittaa vettä. Eli siinä sitten se saunominen taisi sitten mennä. Eli ei saunota tänään. Koko päivän oottanut sitä, että pääsis, mutta ei. Kukapa sitä saunomaan haluais. Eipä ainakaan ärsytä. Hetken vielä on tässä näin, sitten mä käyn siellä kävelyllä ja sittenhän sitä oikeastaan joutaa takaisin tänne. Joo, tosiaan meikäläinen. Täällä vähän huono valo. Yöllinen kauppareissu. Ei ollut ihan järkevin lähteä tällä. Ja kyllä, juu, tiedin, mutta ei se mitään. En jaksa nyt kävellä. Niin, yöllinen kauppareissu. Ei ollut paras vaihtoehto ottaa tämmöistä vaatteita. Tämmösiä vaatteita. Täällä on joku 7 astetta enää. 17 astetta enää lämmintä. Eli täällä on ihan saaketin kylmä. Mut joo, mä lopetan tämän. Mä menen nyt tonne kauppaan, niin ei oo ainakaan puhelin hajalla tämän reissun jälkeen. Nyt ois iltapala syöty ja nyt varmaan sitten jotain pientä kevyyttä venyttelyä vielä täksi iltaan, niin eipähän paikata ainakaan huomenna ihan jumissa, kun menee takaisin tuonne. Huomenna kuitenkin pitäisi jaksaa vielä tää tempausta ja työntöä ja sit vielä se joku treeni ja silleen, mut ei kai siinä. Kyllähän sitä aina vähän jaksaa tehdä ylimääräistä. Joo, ei mennyt putken tää herääminen. 6 piti herätä. Heräsin 7, eli tunnin nukuin pammiin. Mutta ei se aita kuin kirja vähän aikaa. Ja tosiaan, joo, Niitta, eli tän CrossFit-nousun omistaja, päättää pitää meille vähän olympialiikkeitä. On siis thrusteria ja rinnalla vetoa, työntöä, tempausta sun muuta. On siitä taas hetki vierähtänyt, kun noita kokeillut, mutta näköjään ne on vielä taittua. No niin, tosiaan nyt taas tämmönen pientä liikkuvuustestiä. Täällä on testattavana meidän mestari. One and only. One and only. No niin, eli homma toimii sillä lailla. Ota 1,5 askelta. Eli nyt kun sä laitat nuo kantapäät sinne seinään kiinni, niin 1,5 askelta siitä ja sitten tuut siihen niin
No niin, jes. Ja sitten semmonen itelle sopiva jalkojen leveys. Jes. Pers kiinni seinää. Onko lavat kiinni seinässä? Joo, ihan semmonen perusasento. Jes. Ja sitten sä voit lähteä tuomaan tälleen näin. Joo, ei mielellään kaarta. Aattelet käytännössä silleen, että napa on niinku sisään. Joo. Ja sitten peukalat eellä. Tuu vaikka näin. Jes. Ja siitä lähdet pikkuhiljaa kädet suorassa tuomaan ylöspäin hitaasti. Jes. Otapa uudelleen. Kädet menee koukkuun. Yes. All right. Kyllähän siinä liikkuvuutta on. Eikä sulla oikeastaan tuu semmoista hirveätä kaartakaan tonne. Sitten Kyllä sama itse herralla. Joo. Noniin. Joo. Noniin, Eilillä meni ihan ok. Mä teen tämän saman homman. Siis 1,5 askelta. Hyvää jalkojen leveys tohon noin. Sitten viedään selältä se peruskaari pois. Ja sitten lähdetään tuomaan hitaasti täältä näin. Nyt tää haluaa kirrata. Mutta se tulee pikkuhiljaa. Aika tällainen tulokset. Miltä näyttää? Monta senttiä jää sinne väliin? Pistetään tälleen päin. Testaa niin tekeekö toi sit sul mitään? Ai niin, tämä unohdin, että eikö Juu. välillä. Meneekö sit niinku lähemmäs? Aika samoihin tuloksiin varmaan mennään. Joo. Se alkaa niinku hidastaa tosta lopusta. Vähän. Ei mitään. Ei mitään. Ei se mene enempää. Mun mielestä on millään lailla tosi hyväkin, ei se niinku näy siihen. Näin. Sitä mä kysyin sulle, että kelasitko sä, että se näkyy siitä, että sulla on se sen verran paljon. No siis, mähän en huomannut siinä valakyykyssä siitä mitään. Oota hetki, otetaan keppi. Eli tosiaan, tämän testin perusteella voin sanoa, olkapäässä on pientä liikkuvuusrajoitetta, mutta sitten kun katsotaan valakyykkyä, oota hetki eri. Eli tosiaan sitten kun otetaan tää valakyykky, nyt on noin olkapäät menee kivasti tonne noin. Ja kun käydään täällä, niin eipä sit siinä hirveästi enää mitään oo. Olkapäät pysyy hyvin, pysyy lapautukin. Ei vaikuta liikkeeseen. Ei vaikuta liikkeeseen. Sulla on mun mielestä ihan priimainen formi, ei mitään tiedäkö. Sit sä olit jotain, ootko varma tätä tollasta? Niin kuin mä tiesin sen, mulla oli justiin, ja laitetaan tohon. Okay. Eli niin, mulla oli silloin viime käytännön viikonlopulla tuolla Tampereella testattiin olkapäitten liikkuvuus, niin ei ollut todellakaan hyvä. Joo. Niin sillä. Vaikutas tähän? Ei vaikuttanut. Ja niin kuin tossa. Ei se tosta erota, ei silloin niinku väliä tonkaan, että sun niinku riittää se kuitenkin tuohon liikkeen suorittamiseen. Niin, joo. Ja justiin tuo, että niinku, vaikka se on vähän pienempi se olkapäitten liikkuvuus ja tälleen, niin se justiin, jos kahtoo vaikka kun tuossa tempasit muutaman kerran tai työnsi rinnalta ja tälleen, kun ei siitä ollut mitään semmoista haittaakaan siinä. Saa pidettyä hyvin lapautuen. Ja niin, ei tullut sitten ylimääräistä semmoista artsia tonne selkään. Niin, pysyy selkä hyvä. Niin. Kyllä. Näin on kaveri. Ok, next one. Yes. Mikä lonka liikkuvuus? Social experiment. Niin, social experiment. Onks tää liian leveä mulle? Tai onks tää niinku... Tulee tästä tälleen pystyt tälleen. Näin. Ok. Noniin. Testataanko meikäläisen tuo... Ei lonka, kun nämä... Ei kierrot. Ei oteta vielä niitä. Vaan otetaan se...
Mikä hitto? Tämä lonkakoukisteen kautta tuo etureideeseen homma. Joo. Otetaan voi. Soitetaan mitenkä. Okay. Tonne vaan. Tai se on se. Tonne. Tonne. Härikkäs. Parakunta. Tähän näin. Okay. Voimme tulla siihen lopputulokseen, että minun sisäkierto on parempi kuin ulkokierto. Ja sun ulkokierto on paska. Niin, ja sitä tulee kehittää nyt. Kyllä. Ja se varmaan hirttää mulkiin siinä valekyykyssä. Eikös mulla sit... Niin, mulla oli vissiin... Oota. Niin, ei, ulkokierto mulla oli huonompi kuin sisä. Se taittoi tänne niinku tänne näin. Siis sulki oli sisäkierto paremmin. Niin, kyllä. Niin. Niin. Mut sulla oli vaan vielä parempi kuin Niin. varma. Me ollaan vaan sisäänpäin suuntautuneita, että kyllä se se haittaa. Se ei haittaa, se on ihan okei. Se on ihan ok. Jos te tunnette olevanne tollanen yksilö, niin muistakaa. Kaikki järjestyy aikana. Se on ihan fine. Sit kuvaillaan. ton mukaan se. Kyllä, sit kuvaillaan eelinvarpaita. Aivan. Nilkan liikkuvuutta. Siinä on 10 senttiä. Kantapää nousee. Ei saa nousta. Älä nosta. Anna sun kantapää. Niin, about siinä. Semmonen. No, ota puoli senttiä eteenpäin. Onko lähtö vaikka 5 ja päätät se vaikka 7 tai 20 senttiä. Lisään on tää ulkokäällä. Se on semmonen, mitä, oliko se 8,5-9? Varmaan 9,5. Tarkkaa taulua. Näin. Mites toinen? Ei just tuossa ei siis ees. Okei. Äijä sai 20. En oo saanut 20, ellei tuu videolla. Oota. 20 tossa. Polvi koskee. Nilkka pysyy maassa. Pottuvarvas pysyy tossa 20 sentin siinä rajalla. Etsi. Ja sieltä tulee. Tuhottu. Kuvaa vielä vittu reaktio. Kyllä. Joo, pitäisikö vaihtaa lajis sittenkin ainakin Nilkan liikkuvuuskilpailu. Nilkan liikkuvuuskilpailu. Mä sitä niin, että voimanosto on ehkä vähän liikaa liikkuvuutta, että pitäisikö vaihtaa jonnekin painonnostoon? Pitääkö vaihtaa painonnostoon laji? Ei. Ei. Se on semmonen homma. Sitä ei tarvii, mutta sitä ei myöskään pidä. Se on niinku just facts. Paljon meni? Ei jumaleisen, täällä äijät ei usko, että saa 20. Kato, 20 on siinä. Kato, mennään tohon. Noin. Kantapää pysyy maassa. Mutta ota nyt toi 90 astetta siihen.
Häh? Ota toi 90 asteeseen. Ota tätä vähän taaksepäin. Kato vittu. Mitä helvettiä. Helppo homma. 20. Molemmat jalat vai? Häh? Molemmat. Vasen oli 19. Joo. Äijät ei edes usko. Ei usko. Ei uskonut. Eilen oli vielä tilanne eri. Oli se, että kun Ilari puhuu muut... Eilen oli tilanne vielä, että kun Ilari puhuu muut kuuntelee. Nyt kun Ilari puhuu, niin muut jäppää. Oi. Laki Ilarissa saa liikaa nilkan liikkuvuutta. Olen kateellinen. Ei oikein kysy. Okay. Mä tarvin tästä mitali. Saat. Mitali, missä on joku vitu jalankuva. joku hita. Mitali, missä on joku jalankuva. Onko muija? Silleen alkaa tässä kiinni. Tuosta seuraava pätkä löytyy vielä videolta, niin kun mä katon sen, Ilari ei tule enää julkaisee yhtäkään videoa, mä pidän huolen siitä. Tässä yhden ryhmän kanssa taas keskustelua. Ei oo uhkaa. Älä mitään, ei sun riitä liikkuvuus siihen. Että ei aina flexi on liikkuvuus. Kyllä. Se on ihan hyvä. Mutta niin kuin aika moneen asiaan pätee kaikki juttu, mitä on uusi juttu, mitä ei ole aikaisemmin haettu, mutta yritetty kehittää, niin tulee joka tapauksessa kehittymään. Oli siinä tai vaikka nivelrakennetta tai muuta, mutta ei. Mä oon tänään juonut 2 kuppia kahvia ja vetänyt pari tämmöstä Celsius Konsuumi. Joo. Oikeesti musta tuntuu silleen, että koko maailma vaan hidastuu. No niin juu, eli seuraavaksi sitten opetellaan spottaamaan ja mehän osataan. No. Katso. Ei kun spottaa. Katsotaan. Ei kun spottaa, älä kato. Katsotaan. Ei. Katsotaan vierestä. Ei tästä nyt tuu mitään. Katsotaan vierestä. Katsotaan vierestä ja annetaan ne päälle. Normipäivä. Vasta kun tuolla oli joku auto, niin voi vai syy. Mitä? Ei mitään. Haluatko kertoa mitä äsken tapahtui? No äijä mennessä kuolla tuolla. Mä vaan katsoin... Kerro sun reaktio. Kerro sun reaktio, niille ne ei halua, ne Ota. unsumaan tällä. Kyllä. Joku vielä niin ei saa. Äijät kertoo vaan, että hitto tuolla äijä kuolee. Meet siellä täällä, että oho. Oho, nähnyt ennenkin. Ihan normipäivä. Huhut kertoo, että ne ketä Ilari spottaa, niin ei ikin selviä hengissä. Vois mä oikein. Mistä sä noin päättelit? Muistakaa vetää kreatiinia. Kreatiini maistuu hyvältä. Sitä vedetään sen. Mut eiks kreatiini on roinaa? Ei. Muistakaa vetää roinaa kanssa. Ei. Tää... Kisakunta on vittu. Sä, mikä ei terveellistä? Käyttäkää steroideita. Ei. Ihan vitusti. Okay. Se ei oo, ei. Miksi oot niin hädä? Älä nyt. Ilari on natu. Meitsi on natu, niin Ei se oo, mä näin kun se piiketti tuolla. Mitä? Ja veti suullisesti sarvisseen. Että mä kun päivitän tän niin... Harmi se vitu anavarja sun. Äijä varmennettavat lähtee. No Ei, mut... Mä yritän tuhoa sun kaiken ton legasin, minkä sä oot rakentanut. Kai sä tiedät. Mä kun päivitän tän videon tubeen, niin... Niin sulla ei oo valmennettu. Ei. Mulla on kohta vada ovella. Ne on ottamassa multa testejä. Ne seuraa mua seuraavan vuoden verran. Et kai sä oikeesti roinaa, mut sit sä vaan todistat ne vääräksi. Hankit jonkun toisen kuset siihen. Kai sä tiedät, että ne kahtoo sun vieressä sitä. No sit on vähän paha äijälle kyllä. Sä tulet jäämään kiinni vaan. Meikattu, että tässä on pussi tässä meikin alla sitten. Meikattu. Mä oon testannut ennenkin tosta kuulee, kun äijällä on strategia valmiin. Kuuntele sitä. Niin mä tiedän. Ei mut hei, tää on kätevä. Kaikilla on kokemusta. Tai siis ei mulla. Kyllä sulla ei ole eniten meistä. Ai testoo kehos. Joo. No siitä mäkin oon varma. Niin, mutta ei oo tiedä, että se on naturaaliperäistä testoa sulla. Siellä oli tuolla tätä lisät. Ei, kai sä tiedät, että niinku monen mielestä tähän kreatiinia ja roina.
Eiks oo? Eiks oo? Mä en oo ikin kuullut, että joku sanoo, että kreatiini on roinaa. Kai sä tiedät, meitsi veti tossa aulassa. Tossa heti aamusta. Nyt se kreatiini viivat siellä. Holy fuck. Kaikki katsojat, niin ottaa kreatiinin nenän katsoa. Niin, hei muuten, sähän kuolet kohta. Mä kuolen. Niin, mä vedän sulle sen reeni. Onks sä valmis? Jopa tulee, että hei, sä kuolet kohta. Okay. Miten mun pitäis reagoida tohon? Kertokaa. Nää olla sille ok. Ok, hyväksykää asia. Eka steppi on hyväksyminen. Niin. Eli ihan sama mitä... Tässä on vitu eeppinen video, kun me kävellään tässä, niin puhutaan sille. Eka steppi on hyväksyminen. Eka steppi on hyväksyminen. Mikä on toka steppi? Always. Simply clever. Simply clever. Kyllä tiedän. Always accept the first thing and the next person tells. Ui hitto, täällä on tämmönen. What the fuck is this? Kello. Haluatko tähän rekoon? Yeah, buddy. Lightweight. Tämmösellä olisi kivaa vetää. Kiva vetää. Tiedätkö sä niinku kulket tämmösellä? Niin tuo ulkoilma. Merimieskävely. Eiks tää oo? No niin. Aha, sulla on tätä siinä ohjelmassa. Häh? Laita sä mulle tätä ohjelmaa. Joo, 7x tai. 7x tai mitä? Siinä on mitään pahaa. 350 kiloa kyytiä ja siitä niin vaan käppäilemään 100 metriä aina. Kyllä. Mä oon loukannut sormen usean otteeseen, se on vähän paljon pokettia, mä en oo tehnyt niitä. Hei, onko sulla monesti sun saliuran aikaa murtunut varpas? 0 kertaa. 0 kertaa, ok. Siis mulla on varmaan murtunut... No siis mulla on kaikki muut varpaat murtunut paitsi ne pottuvarpaiden vieressä. No toi on aikamoinen saavutus siitä. No niin kun vedän sumoalla, niin... Niin, aina välillä tippuu varpaille. Toki sitten vaan jatkaa eteenpäin, kun kyllä se siitä menee kun... Niin. Kato kun se ärsyttää, kun puttoaa varpaalle, niin sitten lähtee nopeammin ylös tässä. Toi on harmipenkki. Kuule, sä laitat mulle ohjelmankin selkää, metsi ei sitä ollenkaan pelkää. Hyvä. Paitsi kyllä se pelkät leuanveto. No sitä mä kyllä pelkään. Lähdetään kahville, mä tarjoan. Maiju teki, mut mä tarjoan. Ei laita se video vittu. Se menee ihan perseen. Ei, mut musta aika normia. Kyllähän toi on mullekin normaalia. Mikä? Vlogaaminen. Kyllä. Ei niinku... Kuka sun katsojista ei tiedä, kuka vittu mä oon? Ei, kun mä... Et ees vittu tiedä, kuka mä oon. Ei, mut arvaa mitä, Simsa Lapin tohon ilmestyy uudelleen se. No. Mä mietin sitä, että kannattaako mun juo kahvia. Se on se mun toinen kuppi kahvia, sit mä oon juonut 2 Celsiusta. En mä tiedä, mut miltä tää... Tässä on lämmin. Tähän näin. Siis tuolla on ihan saatanan kylmä tuo hallissa yhtäkkiä. Eilen oli liian kuuma ja hikas, kun sä istuit siellä, nyt on kylmä. Täytyy vastata. Ainakin mulla oli vitu kylmä. Siis oikeesti eilen oli ihan saatanan kuuma. Kiva Siis- kuva kuuma. Oi Niin MP nyt, niinku tää. Toimii. Pikapenkki otetaan vittuun käytännössä. Mä en pistä tasapenkiksi vaan. Ja siis mulla oli ne molemmat, mä ajattelin, että kun... Otatko sä kahvia? Ei, kiitos. Älä tarjoa. Kattokaa tää. Ei siis näy. Oota, tää pitää kyllä vähän pausata nyt. Tää on niinku... Tää on taitoa. Vittu vetää. Teette sitä mitä toi on. Tää on sitä roinaa nyt. Toi on Tren Bolone kahvi. Ai vittu, sitä Sä vahingossa unohdit kuvaa, kun sä luiskautit tonne. Nonni, täällä tehdään reenejä. Eelikin. On hyvä treeni. On hyvä treeni. Valmennukseen Ilarille. Niin, kuunnelkaa. Nyt on viisaita sanoja. Joo. Meillä on enää pari settiä deadboxeja. Muuten me tehtiin vähän maastavetoa. Sitten RDL kässäreillä yhden jalan askelkyykkyä korotettuna, siis etujalka korotettuna. Sitten vähän yhden jalan maastavetoa sille, että takajalka nousee sieltä. Kivasti saadaan tehtyä pitkällä liikeradalla myöskin takareidelle jotain. Ja nyt sitten vielä nämä deadboxit. Millainen fiilis? Hyvä fiilis. Menee perille treeni. Ei oo mitään negatiivista. Ei.
Selvä. Olisin nysmä, niin siitä olisi negatiivista sanottavaa. Okay. Vatsat meni perille. Metsi makasta. Tää on rinteisillä Ei. Kerkes haihtuu. Lattiassa luki intensiivä päätä ja heilua enää. Näytä haukka. No niin. Ole hyvä. Kiitos. Nyt on vähän illasta kahtamista. No ei vaan. Hei, otetaan muuten sittenkin vielä yksi liike. Noniin. Eeli täällä ihan fiiliksissä. Tykkää tosi paljon. Nauttii suorastaan. Häh? Kyllä. Feel the pain. What's the beer? Pain is nice. Meillä on kyllä täällä ihan helvetin hyvää kontsaa. Älä lopeta, vielä on 13. Ja viimeinen. Noniin. Onko kiva? On oikeesti treenaaminen ihan kiva. No, ai jaa, kato. Mä en tiennyt silleen näin niinku... meillä on PT-koulut, nyt ollaan sille. Liikutaan ihan kivaa. Liikutaan ihan kivaa. Niin. Mä oon hoksannut sä. Ei mennyt kauan. Niin. Tässä viikonlopussa tajuttiin vasta. Niin. Joo. No niin. Kiitos treenistä. Ei mitään. No niin. Se rupeaa olemaan pikkuhiljaa ohi. Millaiset fiilisit tästä viikonlopusta? Ihan mid. Oli oikeesti hyvä, oli vörtti. Tai siis silleen, että paras osuus koko kurssiin. Niin kuin tää tuli ohjelmoitu ja vedetty tää valmennus. Tää tulee oikeastaan käytännön puoli kyllä paremmin. Niin tärkeä pistää silleen kaikki teet, sä opit sitoa yhteen tämän käytännön kokemuksen. Kyllä. Niin. Ei, ja niinku tääkin vaikka Sulki vaikka sä oot valmentanut, niin varmaan silti ihan... Siis kyllähän niinku aina tämmönen niinku... Tässähän kertaantuu tosi hyvin aina kaikki ne jutut, mitä tulee käytettyä myöskin aina valmennuksessa paljon, että nyt eiliseltä ei toki tullut ihan hirveästi kuvattua, niin eihän niinku, ette työ tiedä mitä mä tänään... Kyllä eilisellä oli niinku vakavaa se, ettei sit tää... Mä vaan jappailin tänne kaikkea, että niinku mitä me ollaan tehty ja silleen, mutta ei se enempää. Kersulla on. Pitää saada soutulaittaa sinne. Okei. Joo. Noniin, näköjään pompattiin jo junaan tuota. Nyt olisi sitten viikonloppu ohita ja tosiaan ollut kyllä aika helveton kattava. Ja no kävin sitten tuossa vielä yhden opiskelijan kanssa vinkseillä. Kyllähän tuo ihan kelepas näin pitkästä aikaa. Ja nyt sitten matka kotiin ja tässä varmaan jonkun aikaa vielä näpyttelee koneella. Ja noin, sitten sitä alettaankin olemaan perillä ja viikonloppu ohita ja vihdoin niin sanotusti kotikulmilla. Ai että. Ja kyllähän tuo niinku on vähän silleen niinku, kyllähän tuo viikonloppu on just niin tuo käytännön viikonloppu, niin se on ihan super mukavaa. Siellä pääsee tutustumaan uusiin ihmisiin. Näin. Nytkin tuolla siis ihan huipputyyppejä. Toki ensimmäisenä päivänä oli pieni jännitys jokaisella. Myös minua jännitti. Mutta justiin se, että kun pääsi tutustuu uusiin ihmisiin, kaikilla ihan erilaiset taustat, mistä tulee. Ja niin hirveästi eri-ikäistä porukkaa, joten myöskin se tietynlainen näkemys asiasta on myöskin ihan erilainen. Siis ihan superhieno viikonloppu. Niin, semmonen juttu vielä siis. Mä tiedän se, että todennäköisesti useampi sieltä käytännön viikonlopulta kahtoo tätä. Siis oikeesti uskokaa siihen, mitä te teette. Ja niin kuin luottakaa siihen, että te osaatte tehdä sen. Kukaan ei ole täydellinen ikinä. Valmentajakaan ei niinku
vaikka se olisi tehnyt 20 vuotta niitä töitä, niin ei varmasti ole täydellinen. Siis joka ikinen tulee tekemään virheitä. Virheistä oppii. Mäkin teen virheitä ihan, no silloin tällöin. Mutta sitä sattuu, se on elämää. Ja ainahan sitä saa kysyä joltain jeleppiä, jos sitä tarvitsee. Se ei ole väärin kysyä apua, vaan se nimenomaan myöskin kuuluu siihen valmentajan rooliin. Se, että sun asiakas saattaa olla semmonen, joka ei välttämättä niin paljon apua uskalla kysyä, vaan se tyytyy vaan siihen ohjelmaan ja tämmöiseen muuhun neuvontaan. Mut sitten, niin, sinä oot se, joka niin kun kerää sen kaiken tiedon, kaiken muun tämmöisen, mitä se sun asiakas tulee tarvitsemaan. Niin, se justi, että jos sä et silloin apua kysy, kun sä sitä tarvit, niin se semmonen tietynlainen epävarmuus tulee heijastumaan myöskin siihen asiakkaaseen. Eli vielä kerran kehotan. Kysykää apua, jos tarvitsee. Koska silloin te pystytte olemaan just semmonen valmentaja, mitä teidän asiakas tarvitsee. No niin, nyt on vähän pimeä kuva, mutta ei maha mitään. Hei, tää video varmaan sitten rupee olemaan tässä. Tehdään näin. Näette paremmin. Joo, tämmönen oli nyt ensimmäinen video. Hieman sekaava. Toki joo, antakaa anteeksi, ensimmäinen video, joten ei varmaan oo päätä eikä häntää. Mutta mennään näillä. Tästä tää sitten varmaan lähtee. Mä mietin semmoista, että voisin varmaan noita reenejä tänne sitten kanssa alkaa kuvailemaan, mutta hei! Tämmönen oli sitten ensimmäinen video. Kiitos, jos selvisit tännekin asti ja muista painaa peukkua ja paina sitten sitä tilausnappulaa. Sitä rattaa. Ei mitään. Morjes.